Hallo ja tervetuloa jälleen kerran Antun vs. videon pariin. Tuossa on editoimassa aikaa lautapeliodotukset videota, jonka oot varmasti jo nähnyt tältä kanavalta. Mutta nyt on suuntaaminen tuonne Kärmeksen päämajaan, eli pelaamaan lautapelejä lautapelitapahtumaan nimeltä Kinkkukon. Let's get to it! No niin, autossa ollaan, lähdetään tosiaan Kinkkukoniin, joka on siis tämä noin 5 päivän kestävä tapahtuma. Siellä on tosiaan vapaata lautapelaamista ja hyvin samantyyppinen tapahtuma kuin se Hexagon, mistä tein aikaisemmin vlogin. Niin tehdään tästäkin tapahtumasta tämmönen pieni katsaus, minkälainen setti tämä on ja vähän, että jos vaikka innostuisit ensi vuonna lähtemään mukaan. Mutta lähdetään katsomaan, mitä ensimmäinen päivä pitää sisällä. No niin, semmonen päivä oli tämä ensimmäinen. Pelasin 3 eri peliä 6 kertaa. Eli aloitettiin tosiaan Rebirthillä ja sitten pelattiin vähän Hamlettia taas pitkästä aikaa, joka oli ihan kivaa. Ja sitten viimeiset 3 peliä oli Cascade ja Rolling Riversia. Ja se oli ihan hauska päässä ton Vilma Vihervaaran kanssa muun muassa pelailemaan, joka tosiaan pelejä suunnittelee. Ja Vilman Instan laitan vaikka tähän jonnekin tuolla alhaalla linkkiä, niin kiitos Vilmalle peliseurasta ja toivottavasti huomenna lauantaina pääsee, tai tänään itse asiassa lauantaina, kun kellohan on jo melkein 1 yöllä, niin pääsee Vilman uusia pelejä muun muassa testailemaan. Oli yllättävän paljon väkeä tänään niin kuin tällä perjantaiksi, eli 70 ihmistä, vähän reilu oli tosiaan koolla ja hyvä meininki. Ja katsotaan huomenna 12 suurin piirtein tähtäimessä ja katsotaan sitten, että mitä kaikkea silloin pääsee pelaamaan. Mutta hyvät yöt tässä vaiheessa. Johas, semmoinen päivä tänään. Taas kello on tällä 1 yöllä, kun kohta pitäisi vielä suihkussakin käydä nukkumaan, mutta niin, tänään pelattiin vähän erityyppisiä pelejä kuin eilen. Aloitettiin Exploding Kittensillä, vähän tämmöistä kevyyttä leppändeerusta, mutta sitten sen jälkeen taas Vantakea pääsi pelaamaan, joka oli kiva. Se oli oikein kiva semmoinen sohva, missä pelailtiin sitä. Ja sitten sen jälkeen niin pääsi ekaa kertaa Blood in the Clock Tower peliä testaamaan, joka on siis tämmöinen ihmissusi salaisia rooleja oleva peli, ja se oli yllättävän kiva. 13 tyyppiä meitä oli pelaamassa, ja kiitos sille vetäjälle, joka hyvin hoiti homman, ja se oli kyllä semmoinen ihmissusi 2.0, eli kaikenlaista tapahtui, ja oli tosi hankala tietää mitään oikeastaan ihan viimeiseen metreille asti, ja niin se oli hyvä. Tykkäsin. Sen jälkeen innostuin pelaamaan Wingspania noilla muutaman lisäosalla tämmöisen perheen kanssa, josta ei ollut kukaan heistä pelannut aiemmin, mutta sopivasti saatoin vaan ohi kävelemään kysymään, että hei, haluatteko tuo peli seuraa, ja sittenpä innostuivat ja hauska oli nähdä, siinä oli pari lukiolaistakin tämmöistä nuorokaista ja 1 vitosluokkalainenkin siinä perheessä, joka innostui yllättävän pitkään, siis pelattiin 5, joka kesti siis ihan hullun pitkään se Wingspania.
Wingspan. 3 tuntia varmaan hakattiin sitä Wingspania, mutta se oli aika kivan rento hetki. Sitten sen jälkeen innostuin pelaamaan King's Crownia, joka oli tämmöinen uutukaisu. Pikkasen huomasin, että mulla ei ihan ollut paras alku, etekä monet siirtoni oli pikkasen tyhmiä, ja vasta jälkeen tajusin, että ai niin, tällään tämä systeemi toimii, mutta no joo, sainpa 5 pistettä. Voittaja sai vähän enemmän. Huomenna taas katsotaan, mitä tulee, eli pari päivää vielä on tässä konissa, eli sunnuntai ja maanantai, ja tiistaina olisi vielä 1 päivä, mutta silloin itse en pääse peleille. Mutta katsotaan, mitä tästä taas keksitään. Jahas. Siinä oli jälleen päivä numero 3. Tuossa tuli jälleen pelailtua ihan kaikenlaista. Aloitin tosiaan tämän päivän semmosella jännällä kokeellisella pelillä, mikä toi yksi tuttu tuolla neuvo oli semmonen Minimao-niminen, jossa hauska siis semmonen vähän niin kuin peruskorteilla pystyy pelaamaan, jos ajatus, että meillä jokaisella on joku sääntö päässämme, että miten peliä pitäisi pelata. Ja sitä sitten lähdetään pelaamaan. Jos joku rikkoo sääntöjä, niin sitten siinä niin kuin sanotaan, että sääntörikkomus. Ja annetaan takaisin. Ja sanotaan se sääntö, että jos vaikka tekee jonkun, että saa vaikka pelata 2 korttia, jos on joku tietty juttu siellä, niin sitten sanoo sen säännön ääneen, sen nimen ja laittaa sen pöydälle ja muut yrittää arvutella, että mikäköhän mahdollisesti on tuo sääntö. Niin oli hauska partipeli, se oli vähän semmoinen kokeellinen ja jatkoivat tuolla ilmeisesti kehitystä, että voi olla, että vielä jonain päivän kuullaan tästä Minimaosta enemmänkin. Sittenpä tuli pelailtua Esra ja Nehemia peliä, joka oli hauska. Niin kuin tänään aika monetkin pelit oli, eli jossa niin kuin rakennetaan Jerusalemia semmoista silloin, kun juutalaisten se vanhan testamentin aikoja ja näitä, ja palataan takaisin Jerusalemia ja jälleenrakennus, ja se on yllätti taas sen, niin kuin, vaikka se on niin säläpeli, mutta se on yllättävän suoraviivainen kokemus, että tykkään kyllä siitä. No sitten pääsin pelaamaan, mitä eilen jo vähän höpöttelin, että se Puffinova, mikä tämä Vilma Vihervaara, niin hänen peliensä. Ja se oli kyllä kiva. Kiitos Vilmalle. Varmaan katsotkin tätä videota todennäköisesti, että näet, miten sinut on kerrottu täällä. Niin oli hauska jotenkin. Siitähän se sitä Puffinovaa on ollut siis nyt suunnitteluvaiheessa, ja siitä ilmeisesti tulee viimeistä ilmeisesti syksyllä sitten tuo ihan kunnon versio, ja päästiin kokeilemaan tämmöistä viimeistä prototyyppiä siitä, ja nyt ilmeisesti paino on kohta puolin menossa, ja oli toimiva, siis jännän erilainen, siis se oli semmoinen, että se miten kortteja valittiin semmoisesta ruudukosta, niin oli hauskalla semmoisella avaruusalussysteemillä, ja sitten niitä yritettiin keräillä itselle, ja ei kyllä hirveästi peleissä tiedannut, toki pelattiin niin lyhyttä peliä, niin se vähän niin loppui minulle kesken kaiken, mutta Vilma kysyi siinä pöydässä, että mikä peli muistuu tässä mieleen tästä Puffinovasta, niin me ollaan jotenkin, nyt kun silloin sanoin jonkun Splendor, mutta sitten ollaan miettinyt, että ei se kyllä Splendor ollut se hyvä sana. Ehkä itse asiassa tuo Forest Souffle tuli siinä mieleen, että se loppuu samalla tavalla kuin Forest Souffle, että siinä on niin kuin yllätyslopetus, eli se jonnekin pohjalle sekoitettu, ja tavallaan pelaajat tietää, että missä se voisi tulla, mutta ei ole ihan 100 varmaa, niin semmoinen koko ajan pieni jännitys sitten, niin se oli kiva systeemi. Ja sitten että keräillään kortteja, rakennetaan, niin kyllä se nyt tätä Wingspanit ja tämmöiset tuli myös siitä mieleen, että yritetään saada tietynlaisia hahmoja, ja semmoinen peli, se oli kyllä hauska, ja mielenkiinnolla odotan. Ja ilmeisesti jossain vaiheessa saisin jopa arvostelukappaleen, mitä Vilma mahdollisesti lupaili. Sitten otettiin Similo
peli, mutta Similo-lautapeleillä yllättävän kiva. Jotenkin harmittaa taas tää, että pitäisi käydä Essenissä ilmeisesti vielä entistä enemmän, että saisi tämmöisen uniikin Similo-lautapeleillä. Huomasin, että sitä näköjään Similoakin voi pelata eri tavalla kuin mitä on itse tottunut, mutta ei se mitään. Ja sitten sen jälkeen Stone Marsin peleillähän jatkettiin, eli Origin Storya pääsin esittelemään Vilmolle ja kumppaneille ja siinäkin hävisin, mutta sitten vielä ilta päättyi Wyrmspaniin ja lisäosaansa ja jotenkin Wyrmspani on kyllä semmoinen, että pelasin ehkä vähän huonosti, ainakin aluksi, mutta huomasin, että kyllä se on toimiva systeemi. Mutta huominen tulee huomenna ja me vielä sen päivän menen pelailemaan ja sitten minun kodikokemus loppuu siihen ja katsotaan, mitä tästä videosta saatu aikaiseksi. Huomaatte, kello on 1:05 ja no oikeasti minä, tuossa vartti sitten auto ehtiin pihaan ja niin nukkumaan pitäisi päästä. Katsotaan, missä vaiheessa tämä tapahtuu, mutta huomenna yritän taas noin 12 jatkaa matkaani ja mennään vielä hetken pelaamaan kodissa ja katsotaan sitten vielä loppufiilikset. Kiva, jos olet jaksanut katsoa videota tähän asti. Saa myös tilata, jos innostut, mutta hyvää työtä! Se oli tämänkertainen tapahtuma siinä. Eli KinkkuCon 2026 on nyt vietetty jotenkin, niin onko tämä jo 4. kerta, kun pääsen KinkkuConissa käymään ja huomaan, että se on kyllä tosi hyvä ajankohta ja nyt monille varmaan sitten parin päivän päästä taas työt koittaa itselle. Onneksi on vielä sen verran vapaata, että kerkee vähän palautumaan ja huomenna pääsen käymään Helsingissä tuolla kavereiden kanssa, kurssikavereiden kanssa, niin 10-vuotis tapaamisessa ja mielenkiinnolla sitä taas oottelee, että mitä siitäkin tulee. Mutta tää oli kiva. Tänään pelasin muutamaa peliä. Pelasin Tapestria, eli minun lempparipeli, jota 1,5 vuoteen en tietääkseni ollut pelannut, joka oli vähän surullista, mutta nyt se on korjattu ja tänä vuonna voin lautapelin vuosiäänestyksessä taas sitä äänestää. Tuli pelattu Heatia. Se oli ihan kiva, siis semmoinen rallipeli ja sitä ymmärrän sen tietyn hypötyksiä. Pelattiin oikein semmoisen yksinkertaista Heatia, että se ei ollut mitään spessukortteja, niin sekin oli aika jännä, kiva sitä semmoista vaniljaversiota pelata toimivasta konseptista. Niin, tuli pelattua myöskin Peacemakers Horrors of Waria, ja se oli taas kiva, semmoinen co-oppi kaksistaan se varmaan on oikeasti sweet spotti, eli jonkun kai mikä voi jutella, mutta ei liian kauas mene resurssit ja voi vähän taktikoida, niin se on kiva, niin kuin näköjään aika moni muukin tänään ja edellisessä kerrossa, niin kuin olette huomannut minun hienosta arviointikyystäni. Mutta tällä kertaa uutena pelinä, minkä ostin, niin oli tämä Fittuprintti, joka on tosiaan tämmöinen sanomalehtipeli ja katsotaan mielenkiinnolla minkälainen tämä on. Vaikutti hauskalta. On reaaliaikainen peli ja tiedän, että se ei kaikkia puree, mutta voisin kuvitella, että ehkä vaimokaan tykättäisi tuota pelailla. Enpä tässä sen kummempaa höpöttele. Toivottavasti sinulle oli hauskaa katsoa tätä videota ja jätä ihmiselle kommenttia, mitä oot ollut omia lautapelikoni-muistoja. Kävitkö itse KinkkuConissa? Oliko mitkä fiilikset? Olisitko halunnut käydä? Olisiko jotain, mitä muuta haluaisit nähdä tämmöisissä lautapeli-tapahtumakatsausvideoissa, niin pistä kommenttia. Mielellään jatketaan keskustelua. Mutta nyt minä lähden valmistautumaan huomista varten ja ei muuta kuin, että moro!